Se on morjens. Tällä viikolla me ollaankin akkuhommissa, eli mulla on tuossa sähköajoneuvo ja siihen me haluttais tällainen bensamittari muuntaa akkumittariksi. Eli tällainen bensamittari toimii niin, että täällä taustalla on 3 johdonpaikkaa. Siellä on plussa, miinus ja S. Ja tässä meillä yleensä akulta tulee plussa tietysti plussaan ja miinus menee maahan. Ja sitten tämä S-johto, niin tämä menee bensatankkiin ja siellä bensatankissa on jonkunnäköinen kelluke, minkä vastusarvo maihin muuttuu sen mukaan, minkä verran siellä on ainetta. Ja nyt me tehtiin sellainen testi. Eli mä testasin tämän jännitteet. Eli niin kuin plussan ja S:n välillä laitoin yleismittarin, jännitemittarin ja siihen aloin ajamaan jännitettä. Eli mulla oli tuossa säätöpotikka, millä pystyin ajamaan tähän 0–12 volttia tähän mittarin yli. Ja me saatiin sellaiset arvot, että tämä mittari nousee tuohon tyhjän viivaan siinä kohtaa, kun tänne annetaan 5 volttia jännitettä. Ja sitten se on tuolla ihan täyden viivalla, kun täällä on 11 volttia. Eli sen perusteella me pystytään laskemaan, minkä näköiset komponentit me tarvitaan, että me saadaan toi näyttämään akun kapasiteettia. Eli meillä tässä laitteessa on 4 kappaletta 12 voltin akkuja. Eli tämä on periaatteessa niin kuin 48 volttinen järjestelmä. Mutta täytenä ladattuna näiden jännite on noin 51,5 volttia, melkein 52 volttia. Ja sitten ihan tyhjäksi kun ne ajaa, niin ne tipahtaa jonnekin 48, 40, ehkä jopa 47 voltin puoleen. Niin siinä meillä on sellainen haarukka, mikä me saadaan muutettua ton bensamittarin hyväksymään muotoon. Eli mä rakensin tällaisen pienen piirilevyn, missä on muutamat vastukset ja muutama Zener-diodi. Eli tässä on nyt oikeastaan nämä vastukset ja diodit on vaan tuplana sen takia, että ne varmasti kestää sen amperimäärän, mikä tämän läpi menee. Eli tämän mittarin yli me saadaan toi jännitealue 5–11 volttia siten, että plussajohto tulee täältä akun plussasta, mutta tämän miinusjohto niin tuleekin tällaisen Zenerin kautta tehdyn tällaisen alemman jännitteen puoleen. Eli täällä on niin kuin 0 volttia onkin oikeasti 40 volttia tämän runkoon nähden. Ja koska tämä on eristetty rungosta, niin me voidaan käyttää tässä maajohdossa niin muutakin kuin rungon 0 volttia. Ja siinä me saadaan toi mittarin alue 5 voltista 11 volttiin niin toimimaan tuolla akkujännitteellä. Tämä bensamittari toimii hyvin noilla lyijyakuilla, mitkä on suurin piirtein lineaarisia ton kapasiteetin kanssa, että sitä pystyy seuraamaan akkujännitteen kanssa kapasiteettia, mutta sitten joku litiumiakku, niin voi ollakin, että se jos tipahtaa vaikka jännitteet puolet siitä käyttöalueesta, niin siellä voi ollakin enää ainoastaan 5% akkua jäljellä. Että se ei ole läheskään lineaarinen, vaan siellä se pitää sen jännitteen suht vakiona ja sitten se nopeasti romahtaa sitten jossain kohtaa. Mutta lyijyakulle tämä nimenomaan on tulossa, niin lähdetään asentaa tätä meidän palikkaa ja katsotaan kuinka se toimii. No niin, eli nyt meillä on täällä
täältä johdosta tulee akulta johdot 48 volttia, menee tänne reunimmaisiin ja sitten se menee tämän piirilevyn läpi ja tulee tästä keskimmäisistä tähän bensamittarin laitimmaisiin. Ja nyt kun me napsautetaan toi virra päälle, niin ensimmäinen virtaryöpsähys, niin se nosti ton neulan tonne ihan tappiin. Nyt kun se tasasi ton virran, niin nyt meillä on noin 3 warttia tankista jäljellä, joka pitää aika hyvin paikkansa meidän akkukapasiteettiin. Ja nyt me voidaankin sitten, meidän pitää tehdä testiajo, saadaan vähän lisää tavaroita kiinni, niin tehdään testiajo ja seurataan mitenkä toi bensamittari käyttäytyy. Ja siitä pystyy säätämään esimerkiksi vaihtamalla diodin 40 voltista 39 volttia tai 41, niin sitten se toi mittausasteikko muuttuu. Noniin, siinä oli meidän viritys, millä saatiin bensamittari näyttämään akun jännitettä. Ja ihan mukavastihan se alkoi pelittämään siinä pikkasien alkumurheiden jälkeen, niin saatiin toimimaan. Me nähdään ensi viikolla. Katsotaan mitä silloin tehdään. Pysykää terveenä. Se on morjes.